on Keski-Suomen aluekatsaus, toimittajana Ville Porkola. Hyvää päivää. Laukaassa Jokivarren uudella asuntoalueella ovat lapset ottaneet ohjat käsinsä ja järjestävät kesäjuhlia. Juhlatoiminta alkoi jo silloin, kun ensimmäinen piha saatiin kuntoon 3 vuotta sitten. Ja nyt on kesätapahtumasta jo tullut traditio, missä uudet asukkaat mukavalla tavalla tutustuvat entisiin ja toisiinsa. Huokko Niskanen oli mukana näillä lastenjuhlilla. 3. kerta toden sanoo, kuten sanonta kuuluu. Tänään täällä on ohjelmistossa tarjolla aluksi pirtejä esinäytös, pikkunäytelmiä peräti 4, isompia 2. Toinen on musikaali Kadonneen pieman arvoituksessa, ja tänä vuonna olemme vaihtaneet tyyliä. Esitämme vakavamielisen draaman nimeltään Totuus valkeni vihdoin. Sitten ohjelmistossa on klarinetin soittaa ja muuta hupia. Tänä vuonna meillä on myös kuiskaaja. Kuiskaajana toimii Tuija Tilander Helsingistä. Ja nyt ohjelmistoon. Aluksi teatteriin, hyvät katsojat, olkaa kuin teatteri. Ollaan Laukaassa Jokirannan uudella asuntoalueella, missä 10 lasta, 7-14-vuotiaita ja aluksi toiselleen aivan tuntemattomia, ovat koonneet kesäjuhlan, joka tässä on alussaan. Kuuluttaja Erkka siellä jo juonsi, mutta pistäydytään kuitenkin vielä harjoitustunnelmissa. Onko teille ihan selvänä kaikkia, mitä tapahtuu näissä 16 eri ohjelmassa? On se meillä ihan selvä, ja minustakin siinä teatteriohjelmassa on se kiva, kun minä ja Valtteri esitetään siinä pelleen, niin me saadaan niin hassusti tehdä kaikkia hyppyjä ja muutakin, kun niin kuin eri lailla kuin toisi. Ja siinä saa sitten kaatua, mutta me ei saa välittää, kun tästä tulee helposti tikkuja jalkoihin, niin ei tämä niin kuin monesti on kesken ohjelman joutunut keskettämään kuin jalasta tikku. Tarvitseeko tämmöinen ryhmä ohjaajan vai toimiiko se ihan... Mitä mieltä te olette, toimisiko se paremmin ilman varsinaista ohjaajaa? Kyllä se oikeastaan ohjaajan tarvii. Sitten jos tulee jotain sekaannuksia, niin sitten kun ei tiedä oikein mitä pitäisi tehdä, niin sitten ei ole ketään, joka sanoisi. Minun mielestä olisi ehkä semmoinen parempi, että jos että kaikki olisi niin kuin itsensä ohjaajia, eikä olisi sitä ohjaajaa ollenkaan. Se voisi olla tietysti... Mitenkä se toimisi sitten? No siinä tietysti voisi olla joku, joka olisi niin kuin semmoinen, joka tietäisi niistä kumminkin kaikki, mutta ei olisi mitään virallinen ohjaaja. Mitä sinä, Petri, kirjoitat sinne? Muotinäytöstä. Meiltä paperit hukkui sitä kokonaan. Hätätapaus niin kuin. Ja nyt sun pitää kirjoittaa uudestaan. Tässä on 9 eri muotia, joista pitää jotain kertoa kuuluttaja. Ja keksitkö sinä kaikki nämä tekstit? Joo. Ja kaikki omat muodit on näistä itse keksinyt. Kuinka paljon sä oot joutunut tekemään tekstiä koko tätä iltaa varten? Pystytkö sä sanomaan sitä? No ainakin 20 paperia on tekstiä täynnä. Mitä minä kuulin tuolla, että sinä meinaisit jättää tämän järjestelyn? Sinä olet ollut näillä semmoisena sieluna ja johtajana jo vaikka kuinka kauan. Se alkaa tuntua vähän, kun minä olen jo nyt 15-vuotiaaksi, ensi vuonna olisi 16, mutta nyt se alkaa niin tuntua taas kiinnostavammalta. Että sä vois keksiä siihen jotain uutta muotoa, miten olisit mukana. Nyt äsken sinä tuolla näyttelit ja välillä kuin ohjasit ja teit kaikkea samanaikaisesti, puit ja kiharrat, tyttöjä ja kaiken mahdollisen. Joo, meillä on sille, että niin me ehkä luultavasti tehdään ensi vuonna sille, että niin minä... ohjaan ja kirjoitan näytelmän tänne muut näyttelijät, nää tulee niinku katsojana sinne. Ja ai sinun mielestä se on sitten katsoja, vaan semmonen, joka ohjaa ja kirjoittaa. No kyllä se niinku mukana siinä on kyllä. Miten sinun mielestä kävisi sellainen, että ei olisi ohjaajaa ollenkaan, vaan tehtäisi ihan noin vaan, kuka mitä hyväksi näkee? Ei mitenkään. Että siitä ei tulisi valmista? Ei. Kuinka kauan sinä olet tässä touhussa ollut mukana? Nyt tulee, jos otetaan entisessä kodossa olleet, niin tulee yhteensä 6 vuotta. Olisiko tämä teatteriala sun toivealasi? Oikeastaan. Teatteriala on tuulinen ala ja johtajan paikka tuulinen paikka. Niin suurten kuin pienten. Mutta nyt on aika palata juhlaan. Pujahdamme esiripun taa. Minkälainen se on? Paperi. Mä en tiedä. Nyt laulu yhtään.
Nyt olen saanut tähän kootuksi näiden taiteilijoiden vanhemmat. Siellä on Pullolat, on Alataurialat, on Ylipentilät ja on Tuunaiset. Ja kesäjuhlat ovat 3. vuotta. Mikä teillä on tässä vanhempien osuus? No, yksinkertaisesti voidaan sanoa, että tämä koko ideointi on vasten työtä. Ja vanhempien osuus on sitten kantaa vähän raskaampia penkkejä paikalle. No, miesvoimin ja naisvoimin heippaa pullat ja mehut ja kahvia keittää. Tietenkin on sitten se paikka aina, missä nämä harjoitukset pidetään, että siinä on aikamoinen meno päällä aina harjoitusiltoina ja kertoina. Kannattaako tämä kuitenkin? Kyllä, mun mielestä niin kannattaa. Lapset on hirveän innostuneita. Joo, ja niillä on just näiden harjoitusten aikana, jotka tiivistyy tämän viimeisen viikon aikana ennen esitystä, niiden täytyy määrätä se esityspäivä, jotta ne ottaisi sen ensin ihan tosissaan ja olisi kaikki paikalla ja halukkaita. Ja sitten mun mielestä niillä on valtava hyvä yhteishenki. Se heijastuu myös siinä, että ne sitten muuna vapaa-aikana, kun ne ei harjoittele, niin ne pitää sitä porukkaa, sitä rinkiä niin tiivinä, että siinä ei paljon ulkopuolisellakaan ole asiaa. Onko teillä tällä nurkilla vanhempien kesken paljon yhteistyötä? Ei kovin paljon, mitä nyt lentopalloa pelattu tänä kesänä. Näillä juhlilla onkin suuri merkitys ollut juuri vanhempien lähentäjänä lasten kautta. Niin on, ja aina ne lapset on muistaneet uusia naapureita, jotka ehkä vasta rakennusvaiheessa kutsua mukaan. Ja sillä tavalla monet ehkä näkee täällä ensimmäisen kerran tälleen mukavasti toisensa. Vaikka kyllä mun mielestä tällainen uusi alue, niin kuin tämä, että kaikki rakentaa, niin kyllä se yhdistää vanhempiakin. Kaikilla on se sama tilanne. Rakennetaan pihoja, rakennetaan taloja, rakennetaan lasten välistä ystävyyttä, niin kyllä yhdistää. Niin, että te annatte kesäjuhlien jatkua, jos lapset siellä jatkaa vai? Ilman muuta, vaikka tässä nyt alkupuheessa jo sanottiinkin, että olisi viimeisiä kertoja, mutta kyllä me vanhemmat toivomme, että jos vanhemmat eivät näistä lapsista enää katso kuuluvansa joukkoon, niin että löytyisi sitten nuorempaa polvea, jotka voisi perinnettä jatkaa. Kyllä aina paikka löytyy ja meidän tukea löytyy varmasti edelleenkin.